Hieno pentu. Hieno, super. Hienosti. Sen, tuu. Hyvä. Oi, ku taitava. Hieno. Hieno poika. Hyvin. Hyvä poika. Hieno. Hyvin. Hyvä. Hyvä, hieno poika. Oi ku taitava. Hyvä. Hieno. Hyvä lapsi. Tippu, hyvä lapsikoira. Hienosti. Hyvä. Onpa taitava. Oho. Kiinni. No oi ku taitava. Hyvä, hieno. Vau, taitava. Hyvä. Pari löytyy vielä. Pari karkkia löytyy vielä. Yes, super! Hieno! Hyvin! Hieno! Luulen, että se oli loppu sitten. No olipa hieno! Hyvä! Ja semmonen napsutin. Oi kun taitava! Hieno! Hyvin! Oi! Oi! Yes, super! Hyvä! Hieno! Jee, super! Hieno poika! Hyvin! Yes, super! Oi ku taitava! Vau! Hieno!
Oi, kun vahva poika. Hieno poika. Hurjan taitava. Tapat sä sen. Oi. Tuli tänne. Tuli. Tuli nyt. Niin. Tule tänne päin. No tule, hyvä. Hieno. Oi, no vau, super. Olipa hieno. Hyvin, taitava. Niin. Hyvä. Tapat sä sen lelu. Hyvä. Älä omista. Hyvä. Hieno. Oi, oho. Joha kiskot. Hyvin. Niin. No hyvä. Hieno poika. Yes. Super. Onko vähän vahva poika? Oi, kun vahva. Hyvä. Hyvin. Hieno. Yes! Hyvä. Eikä pysy pystyssä vielä. Eikö pysy pystyssä? Eikö minä pysy pystyssä? No johonkin. Unohtu lelu. Lelu jäi. Hyvä. Kato, missä lelu on? Yes! Vau! Taitava. Meni jopa kuolleelle lelulle jo. Oho. Onpa hurja. Yes! Hyvä. Eikä lelu. Mihin lelu jäi? Missä lelu on? Yes! Super! Opetetaanko sulle huoneen tapoja? Opetetaanko vähän huoneen tapoja? Hyvä! Ai, oho! Onpa vahva poika! Sä tulet omimaan näitä leluja. Pitää saada samanlainen sulle toi. Oho! Oi, hyvin! Hieno! Hyvä! Hyvin! Hieno! Yes! Hieno! Olipa taita!